Brygman vastaan Tuomola. Kiekko ränniin ja kyllä sinne ennättää Axel Landén. Palauttaa kiekon päätyyn. Kiekko maalin edustajalle, Riku Tuomola tarkkana siellä. Mustonen ei saa jatkettua kiekkoa keskialueelle ja siitä ensimmäinen maali tähän kamppailuun. Lukas Wernbloom laukoo ja TPS 1-0 johtoon. Ajassa 8.25. Onko siellä sitten joku ohjaamassa, se jää nähtäväksi, mutta Wernbloom nyt ainakin tuon tuuletusjonon kärjessä oli. Wernbloom lähtee siitä kaukaa laukomaan, eikä siihen taida Brygmankaan osua. Maskia siinä toki on niin, että Vehviläisen torjuntatyöskentely vaikeutuu. Keitso Krugdahl, sitten pienestä kulmasta Hännikäinen ja se yllättää Markus Ruusun. Lukemat 1-1. 12.20 pelattu tätä kamppailua. Ja Markus Hännikäinen maalin tekijänä. Krugdahl ainakin syötön kirjaa tuohon. Alueelle sisään, hakee poikkisyöttöä, se tulee Lauritsenin luistimiin. Sitten Nikkanen one-timeri ja se menee ohi Markus Ruusun. Ensimmäinen ylivoimamaali tähän turnaukseen. Se tulee ajassa 18.32. Ja sen täräyttää Henri Nikkanen. Hännikäinen siinä väänsi kiekon omalle joukkueelleen. Ja Kalapudas tarjoilee tuon ykkössyötön. Joten Hännikäinen ensimmäinen 2 tehopisteen mies tässä. Winner Wernbloom. Wernbloom toimitus maalille, kiekko kimpoilee Haudumille. 35 sekuntia 5.3 jäljellä. Winner. Haudum poikittaa, Wernbloom laukoo ohi kiekosta. Wernbloomin one-timers on varmasti yksi niistä aseista, jota tässä TPS haluaisi yrittää käyttää. Haudum vuotaa kiekon keskialueelle ja siitä takaisin kohti hyökkäysaluetta. Paajanen hyppää vaihtopenkille ja TPS:ltä seuraavaa ylivoimaa jäälle. Wernbloom. Binner. Seka ylivoimalla TPS tässä nyt hetkellisesti pelaa. Tuhkala ja Kuru tulleet jo seuraavasta ylivoimasta jäälle. Sitten pelataan Tuhkalalle paikka ja Seka ylivoima toimii. 27.31, 5-3 vastaan. Tuo maali taisi tulla. No ei tullutkaan, se tuli 5-4 vastaan ilmeisesti, mutta yhtä kaikki. Arttu Tuhkala maalin tekijänä. Ja 26.31 toki maalin syntyaika. Kyllä Lukas Wernbloom syöttääkin osaa. Wernbloom ja Paajanen syöttäjät tuohon maaliin. Ja kyllä se 5-4 vastaan jo syntyy tuo osuma. Hännikäinen takanurkan ohi menee. Haudum toimittaa maalille ja Wernbloom ohjaa. 28.48, itse asiassa 29.48. Ajassa TPS 3-2 johtoon. Lukas Wernbloom. Hieno ohjuri ohi Veini Vehviläisen. Ja TPS voittoon kiinni ottelun loppuhetkellä. Haudum tuo kiekon alueelle. Ja Wernbloom ohjaa hänen toimituksensa maalin perukoille. 3-2 turkulaiselle.